Tervetuloa Alpeella-ohjelman pariin. Tällä kertaa ollaan niin kuin Itävallan Monakossa. Se on Kitzbühel. Täällä on tehty suomalaista historiaa jonkun Kalle Palanderin toimesta. Niin. Mä oon täällä myös mukana. Ei jaksa kuunnella tätä Revon lässytystä, niin mä lähden näyttää vähän paikkoja. Siinä on sulle kompassi alku, että mehän sillä. Kiitos. Kitzbühel on kyllä tärkeä hiihtokeskus meillä Alpi-itselle, että se on kuitenkin se vähän niin kuin mekka meille, että siellä se on niin kuin tärkein, kauden tärkein kilpailu ihan ehdottomasti. En tiedä, miten Kitzistä on sellainen paikka kehkeytynyt Alpi-itselle, mutta vähän samalla lailla kuin Monaco on F1-ajajille, että se on niin kuin sitä historiaa on kuitenkin tässä, historia havinaa on ja erittäin tärkeä kisa ja totta kai mullekin vielä se, että kun Christian Laitner oli maajoukkueen valmentajana 13 vuotta, niin Christian on täältä kotoisin ja isänsä Hias Laitner on iso nimi täällä kanssa. Siinä mielessä erittäin lähellä sydäntä. Mä laskin täällä ensimmäisen kerran 97 maailmankapin startin ja 15 maailmankappia tuli vedettyä yhteensä, josta pari päättyi ihan hyvinkin ja pari on sitten aika paljon ulosajojakin on kyllä täällä paikassa ollut. Rinteenä toihan ei ole mikään ihmeellinen, että se on aika helppo, kun tästä alhaalta katsoo, että sehän ei ole mikään tuommoiselle pellolle tehty. Joku siinä viljelee kesällä jotain heinää varmaan ja että sehän ei ole, siinä ei pääse kukaan ikinä treenaamaan. Ja ohjelmayhteistyössä mukana